Wheel of Helsinki on vapaamuotoinen joukko ihmisiä, jotka tekee kivoja asioita kaupungissa. Eli tarkoitus on tehdä Helsingistä hauskempi paikka, rakastaa Helsinkiä, mutta myös parantaa Helsinkiä. Wheel of Helsinki lähti oikeastaan sellaista ideasta, että Helsingissä on paljon siistejä juttuja, joista pitäisi kertoa muille. Ja sitten mä friendien kanssa perustin sellaisen blogilehden, joka rupesi sitten kertomaan niistä kivoista paikoista ja tapahtumista ja ihmisistä ja ilmiöistä, mitä täällä Helsingissä on. Ensimmäisenä kesänä vuonna 2008 järjestettiin juhannustanssit, iskelmätanssit Kuudennella linjalla, ja niistä ehkä Wheel of Helsinki on kaikkein tunnetuin. Sen lisäksi Wheel of Helsinki järjestää kaupunkifestivaalia, joka on nyt 4. kertaa tänä kesänä. Ai, Helsingissä on niin monta hienoa juttua. Luonto ja meri ja koko tää tavallaan setting. Tää on tarpeeksi iso kaupunki, mutta ei liian iso kaupunki. Tarpeeksi iso kaupunki, jotta täällä tapahtuu tosi paljon kaikkea ja täällä on paljon mielenkiintoisia ihmisiä ja sä et millään voi tuntea kaikkia ihmisiä. Mutta on tarpeeksi pieni niin, että et liikkuminen on helppoa, mikä ei mene kaoottiseksi. Luonto on aina lähellä, metsä on vieressä, meri on aina lähellä. Se on mun mielestä sellainen niin kuin Helsingin yleisesti paras puoli, että on sopivan kokoinen kaupunki. Kyllä Helsingissä on huonojakin puolia. Mulle niin kuin päällimmäisiä on ehkä sellainen niin kuin yletön byrokratia, mitä Suomessa harrastetaan. Että asioista tehdään liian vaikeita. Vaaditaan lupia, liikaa lupia ja on liikaa säädöksiä. Hyvin esimerkkeinä nyt toi Tyynikahvila Töölön Laadio, joka meinasi yhteen johtoon kompastua. Ja sitten se ravintola-auto, joka niitä lettuja myy. Niin, että tavallaan tosi niin kuin hyville kulttuurialoitteille ei olisi tilaa.